Oikein hyvää aamupäivää, arvoisat median edustajat täältä Suomen Pankista. Tervetuloa Suomen Pankin euro- ja taloustiedotustilaisuuteen. Mun nimeni on Jenni Hellström ja kerron teille tässä vähän ensin tilaisuuden kulusta. Suomen Pankki on tänään julkaissut uuden Suomen taloutta koskevan ennusteensa. Se ulottuu tällä kertaa aina tuonne vuoteen 2024 saakka. Ja tämän lisäksi me annetaan uusi arvio Suomen pidemmän aikavälin kasvusta, joka ulottuu ihan lähivuosikymmenille asti. Tämä julkaisukokonaisuus, joka löytyy tuolta julkaisupalvelusta euroja-talous.fi, sisältää myös vuosittaisen arvion Suomen julkisen talouden kestävyydestä. Euroopan keskuspankin neuvosto kokoontui eilen ja pääjohtaja Olli Rehn käynyt läpi tuoreeltaan niitä eilisiä rahapoliittisia päätöksiä myös omassa esityksessään. Hyvät mediaedustajat, teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä meidän esiintyjille. Niitä voi jättää koko lähetyksen ajan siellä lähetyksen keskusteluosiossa. Mä pyytäisin, että laitatte mukaan nimenne ja mielellään median, jota edustatte, niin saadaan sitten mukaan kysymykset hyvin tähän meidän lähetykseen. Aloitetaan esityksillä. Mä pyytäisin lavalle Suomen Pankin ennustepäällikkö Meri Obstbaumin. Ole hyvä, Meri. Kiitos Jenni, hyvää aamupäivää kaikille. Mä esittelen teille tosiaan tämän ennusteosuuden, eli mennään saman tien ennusteen yleiskuvaan. Suomen talous on tällä hetkellä hyvässä kasvuvauhdissa, mutta koronatilanteen heikentyminen uudelleen varjostaa näkymiä. Talouden elpyminen on yhä epätasaista, erityisesti pandemiasta pahoin kärsineet palvelualat, niin niiden toipuminen on edelleen kesken. Pandemian jatkumisesta huolimatta kasvu on kuitenkin tänä ja ensi vuonna varsin ripeää. Se johtuu erityisesti siitä, että yksityinen kulutus ja yksityiset investoinnit kasvavat vahvasti. Nopea kasvu jää kuitenkin tilapäiseksi, koska pidemmällä aikavälillä talouskasvua rajoittavat väestön ikääntyminen ja heikko tuottavuuskehitys. Maailmantalouden kasvua tällä hetkellä laajasti haittaavat tarjonnan pullonkaulat, samoin kuin raaka-aineiden ja kuljetusten hintojen nousu, vaikuttavat väistämättä myös Suomen talouteen. Ne hidastavat kasvua ja kiihdyttävät inflaatiota. Näiden tarjontahäiriöiden kestoon liittyy paljon epävarmuutta, mutta tässä ennusteessa on oletettu, että ne hälvenevät ensi vuoden kuluessa. Suomalaiset yritykset raportoivat tosiaan tällä hetkellä materiaali- ja kapasiteettipulan olevan tällä hetkellä ylivoimaisesti suurin niiden tuotantoa rajoittava tekijä. Samat haasteet koskee yrityksiä kaikkialla maailmassa. Nämä globaalit tarjontahäiriöt on hyvin monenlaisia, mutta alun perin koronapandemiasta johtuvia. Pandemian aikana kulutus on kohdistunut enemmän tavaroihin eikä palveluihin, ja samalla tavaroiden tuotantoa on rajoittanut itse pandemia. Se on supistanut tuotantoa, ja myöskin tuotantolaitoksia ja tehtaita on jouduttu aika ajoin sulkemaan. Ja tämän johdosta sitten, kun talous on lähtenyt hyvin nopeasti toipumaan koronasta, niin se on pahentanut saatavuusongelmia ja nostanut hintoja. Ja näitä tarjontahäiriöitä käsitellään tarkemmin meidän tänään julkaistussa teema-artikkelissa, joka liittyy tähän ennusteeseen, ja siellä arvioidaan, mikä näiden häiriöiden vaikutus on nimenomaan Suomen talouteen. Mennään sitten ennusten numeroihin. Suomen talous on toipunut nopeasti koronakriisin aiheuttamasta syvästä taantumasta. BKT ohitti tuon pandemiaa edeltäneen tasonsa jo alkuvuonna 2021. Talous kasvaa vielä ensi vuonna nopeasti. Kasvu on tänä vuonna 3,5% ja ensi vuonna 2,6%. Pandemian ja tarjonnan pullonkaulujen paheneminen on kuitenkin vaikuttanut jonkin verran tuohon ensi vuoden kasvuennusteeseen, jota on hiukan laskettu viime ennusteesta. Tällä hetkellä kasvu on selvästi nopeampaa kuin talouden niin sanottu potentiaalinen kasvuvauhti, mikä tarkoittaa sitä, että Suomen talous on siirtymässä korkeasuhdanteeseen. Ennustejakson lopussa palataan hitaampaan 1,3% kasvuun
joka heijastaa sitä, että pitkän aikavälin kasvuhaasteet ovat ennallaan. Kotitalouksien kulutus toipuu ennustejakson aikana koronakriisin alkuvaiheen aiheuttamasta poikkeuksellisen syvästä pudotuksesta. Kulutusta tukee ennustevuosina muun muassa työllisyyden paraneminen, reaaliansioiden nousu ja myöskin pandemian aikana patoutuneen kysynnän purkautuminen. Yksityinen kulutus kasvaa nopeasti erityisesti tänä ja ensi vuonna nopeammin kuin ostovoima ja sen johdosta sitten toi kriisin aikana epätavallisen korkealle noussut kotitalouksien säästämisaste palautuu lähemmäs tuonne normaalitasoille. Elpyminen on kuitenkin kulutuksessakin epätasaista ja pandemia haittaa edelleen erityisesti matkailuun ja vapaa-aikaan liittyvien palvelujen kulutusta. Kulutus jää myös kokonaisuutena aiempaa arvioitua heikommaksi, koska osittain siksi, että koronatilanne on tosiaan edellisen ennusteen jälkeen nopeasti pahentunut, mutta myös sen takia, että inflaatio syö kotitalouksien ostovoimaa ja tarjontahäiriöt rajoittaa osaltaan myös kulutusmahdollisuuksia esimerkiksi autoihin ja matkapuhelimiin. No, yritysten taloustilanne on tällä hetkellä kokonaisuutena varsin hyvä ja investointinäkymät valosat. Yksityiset investoinnit onkin alkanut tänä vuonna kasvaa asuinrakentamisen piristymisen myötä ja lähivuosina sitten yksityisten investointien kasvua vauhdittaa lisäksi toi tuotannollisten investointien vilkastuminen. Meidän pääomaintensiivinen teollisuus on selvinnyt selvästi pelättyä paremmin koronakriisistä ja tilauskanta on kasvanut voimakkaasti. Tuotannollisten investointien elpymistä tukevat myös korkea kapasiteetin käyttöaste sekä rahoituksen hyvä saatavuus ja hinta. Suomen vienti supistui viime vuonna reippaasti vientimarkkinoiden supistumisen myötä. Viennin supistuminen oli kuitenkin selvästi pienempää koronakriisin yhteydessä kuin aikanaan finanssikriisissä. Tavaraviennin lasku jäi itse asiassa melko pieneksi ja se on jo toipunut takaisin koronakriisin edeltäneelle tasolle ja siitä ylikin, mutta palveluvienti on sen sijaan edelleen hyvin kaukana pandemiaa edeltäneestä tilanteesta, vaikka on piristynytkin tämän vuoden mittaan. Tulevina vuosina toi vilkas kansainvälinen kysyntä siivittää Suomen viennin kasvua, vaikka epävarmuus on lisääntynyt myös kansainvälisessä taloudessa. Ennusteen yhteydessä tehdyssä vaihtoehtoislaskelmassa on arvioitu tarkemmin sitten, miten nämä tarjontahäiriöt vaikuttavat Suomen vientiin ja talouskasvuun. Ja tämän arvion mukaan ilman näitä tarjonnan pullonkauloja niin Suomen vienti kasvaisi tänä vuonna 1,5% nopeammin ja BKTkin 0,5% nopeammin. Eli ne vaikuttaa hyvin paljon Suomen talouteen ja näiden tarjontahäiriöiden pitkittyminen haittaisi etenkin viennin kehitystä. Työllisyys on toipunut nopeasti koronakriisin aiheuttamasta kuopasta ja työttömyyskin on alkanut ihan viime kuukausina pienentyä. Työttömyys on kuitenkin vielä suurempaa kuin ennen pandemiaa. Työllisyyttä ennakoivat indikaattorit viittaavat työllisyyden kasvun jatkuvan, mutta jonkin verran maltillisemmalla tahdilla kuin tähän asti, eli työllisyydessä nopein kasvu näyttäisi olevan takanapäin. Avoimien työpaikkojen määrä on edelleen nousussa, mutta työllisyyden kasvua rajoittaa erilaiset yhteensopivuusongelmat. Tällä hetkellä työmarkkinoilla on poikkeuksellisen paljon samanaikaisesti avoimia työpaikkoja ja työttömiä työnhakijoita. Yritykset raportoivatkin laajasti sopivan työvoiman puutteesta ja vaikeuksista täyttää avoimia työpaikkoja. Hyvän suhdannekehityksen ansiosta työttömyys pienenee edelleen ja päätyy ennustejakson lopussa noin 6,5%, eli selvästi alle meidän arvioiman rakenteellisen työttömyyden tason. Työllisyysaste kohoaa vuonna 2024 73,6%. No, inflaatio on kiihtynyt vuoden 2021 aikana myös Suomessa, ja tämän kiihtymisten taustalla on, niin kuin muuallakin, erityisesti laaja-alainen energian hintojen nousu. Kysynnän elpyminen on ollut voimakasta maailmanlaajuisesti, ja samaan aikaan tarjontaketjuihin on muodostunut näitä pullonkauloja. Tämä on nostanut hintoja. Raakaöljyn kallistuminen on näkynyt Suomessakin polttoaineiden hinnoissa,
ja osa sähkön tukkuhintojen noususta on siirtynyt kuluttajahintoihin. Myös pohjainflaatio on kiihtynyt selvästi, erityisesti kun palvelujen hinnat on noussut viime vuoden hyvin hitaasta kehityksestään. Inflaatio on kuitenkin toistaiseksi ainakin ollut Suomessa varsin selvästi euroalueen inflaatiota hitaampaa, mikä johtuu etenkin energian, mutta myös kulutustavaroiden hintojen euroalueen keskiarvoa hitaammasta kehityksestä. Marraskuussa vertailukelpoinen inflaatio oli 1,4% Suomessa, hitaampaa Suomessa kuin euroalueella. Meillä marraskuun inflaatio oli 3,5%. Ja tästä erosta Suomen ja euroalueen inflaation välillä energiahinnat selittää valtaosan. Inflaatiokehitykseen liittyy tällä hetkellä paljon epävarmuutta. Erityisesti uusi korona-aalto voi vaikuttaa siihen monin tavoin. Pandemiatilanteen heikentyminen voi hillitä inflaatiopaineita, jos kysyntä sekä Suomessa että maailmalla hiipuu. Mutta toisaalta se voi myös pahentaa näitä pullonkauloja ja sitä kautta puolestaan sitten vaikuttaa toiseen suuntaan. Inflaatiovauhdin ennustetaan hidastuvan vuoden 2022 aikana, koska energian hintojen odotetaan kääntyvän laskuun keväällä 2022 ja näiden pullonkaulojen ei enää odoteta vaikuttavan inflaatioon vuoden 2022 jälkeen. Lopuksi sitten julkisen talouden näkymiä. Koronakriisi kasvatti julkisen talouden alijäämää voimakkaasti vuonna 2020, ja tänä vuonna alijäämä suhteessa BKT:hen supistuu tuohon hieman alle 3% ja jatkaa siitä supistumistaan sitten tuonne ennustejakson loppua kohti. Alijäämää pienentää erityisesti talouskasvun ansiosta vahvistuvat julkiset tulot, mutta myös koronaan ja terveysturvallisuuteen liittyvien menojen vähitellen väistyminen. Suhdannetilanteen parantuminen vahvistaa siis julkista rahoitusjäämää, mutta niin sanottu rakenteellinen alijäämä jää selvästi pandemiaa edeltävää aikaa suuremmaksi, ja tähän vaikuttavat osaltaan viime vuosina toteutetut pysyvät menolisäykset. No, koronakriisin jälkeen julkinen velka on entistä suurempi. Vuoden 2021 lopussa julkisyhteisöjen velka suhteessa BKT:hen on noin 67%, eli velkaa on noin 25 miljardia euroa enemmän kuin ennen kriisiä. Velkasuhde kuitenkin pienenee hieman tänä vuonna. Osittain tuo johtuu suhdanteen vahvistumisesta, hyvästä talouskasvusta, mutta myös siitä, että koronatilanteen hoitoon liittyviä menoja on voitu kattaa jo viime vuonna otetulla velalla. Vuosina 2023-2024 velkasuhde alkaa jälleen kasvaa, samalla kun talouden nopeimman kasvun vaihe taittuu. Velkaa kasvattavat alijäämien lisäksi muun muassa puolustusvälinehankinnat, joita on otettu ennusteessa huomioon vuodesta 2021 alkaen. Vaikka velkasuhde pysyy melko vakaana ennustevuosina, pidemmällä aikavälillä velkaan kohdistuu huomattavaa nousupainetta. Tämä johtuu ennen kaikkea julkisen talouden sitkeästä rakenteellisesta alijäämästä ja ikääntyvän väestön synnyttämistä koko ajan kasvavista menopaineista. Ja näitä julkisen talouden näkymiä ja joitain niistä tehtäviä johtopäätöksiä on sitten esitelty noissa kahdessa teema-artikkelissa, jotka on nyt myöskin julkaistu, eli julkisen talouden arvio ja sitten tuo kestävyysvajien laskelman päivitys. Ja tämän päivityksen mukaan niin Suomen Pankin arvio kestävyysvajeesta on tällä hetkellä 3,5% suhteessa BKT. Ja aivan viimeisenä vielä tuo Jenninkin alussa mainitsema vielä pidemmän aikavälin ennuste, eli tosiaan suhdanneennusteen lisäksi me ollaan päivitetty meidän pitkän aikavälin kasvumalli ja sen tuottamat ennusteet lähivuosikymmenille. Ja tämän ennusteen mukaan niin Suomen talouskasvu jää 2020- ja 2030-luvuilla tuonne noin 1,2% ja hidastuu sen jälkeen entisestään. Ja näihin vaimeisiin kasvunäkymiin vaikuttaa erityisesti niin sanotun inhimillisen pääoman määrä, joka on nykyisillä väestö- ja koulutustrendeillä supistumassa 2040-luvulta lähtien. Eli tähän vaikuttaa sekä väestökehitys että väestön osaaminen ja koulutus.
Tätä pitkän aikavälin ennustetta on kuvattu tarkemmin tuolla tänään myöskin julkaistussa artikkelissa. Kiitos minun puolestani. Tässä vielä kootusti ennusten numerot. Kiitoksia Meri puheenvuorosta. Hyvää aamupäivää arvoisat median edustajat, kaikki muutkin kuulijat. Tervetuloa myöskin minun puolestani tähän pressitilaisuuteen. Kuten ennustepäällikkö Meri Obstbaum jo toi esiin, elpyminen jatkuu sekä Euroopan että Suomen taloudessa. Pandemian jäljiltä talouden tila on kuitenkin kaukana normaalista. Keskityn tässä puheenvuorossani tänään euroalueen ja Suomen talouden kasvun ja inflaation näkymiin sekä Euroopan keskuspankin rahapolitiikan linjaan ja eilisiin päätöksiin. Euroalueen talous kasvaa tällä hetkellä voimakkaasti, vaikka nopein kasvu onkin jo taittumassa. Myös työllisyys on kohenemassa nopeasti. Kuvasta näkyy, miten talous ja työllisyys ovat palautuneet koronakuopasta selvästi paremmin kuin mitä kesällä viime vuonna 2020 ennustettiin. Tämän vuoden kasvu euroalueella on yli 5% luokkaa, ja ensi vuodellekin ennustetaan yli 4% kasvua, mikä on hyvin vahvaa kasvua. Työttömyysaste on tällä hetkellä 7,3% ja ennustejakson lopulla, eli vuonna 2024, sen ennustetaan olevan alle 7%, eli tämän ennusteen mukaan tarkemmin 6,6%. Mikä merkitsisi toteutuessaan, ei nyt ihan paluta tulevaisuuteen, mutta kylläkin 1980-luvun matalan työttömyyden tasoilla. Tässä näkyy myöskin tuo kasvun palautuminen, eli tämän EKP:n ennusteen mukaan vuodenvaihteen jälkeen euroalueen talous on palautunut koronaa edeltävälle tasolle bruttokansantuotteella mitattuna. Ja koronaa edeltävälle trendille, eli tuohon keltaiselle katkoviivalle, palaudutaan suurin piirtein seuraavassa vuodenvaihteessa, eli tämän ennusteen mukaan vuosien 2022-2023 vuodenvaihteessa. Tässä vaiheessa voidaan jo sanoa, että Suomi on selvinnyt koronapandemiasta pienemmin vaurioin ja yhteiskuntana paremmin kuin aluksi pelättiin. Tästä voimme kiittää pitkälti sitä, että kannamme vastuuta toisistamme. Koronapandemian saaminen aisoihin on edelleen keskeistä paitsi terveyden, myös talouden ja työllisyyden kannalta. Pandemia vaikuttaa yhä vahvasti meidän kaikkien elämäämme ja vastuunkantoa tarvitaan edelleen, vastuuta läheisistä, vastuuta kanssaihmisistä. Koronarokotusten kattavuus on Suomessa edelleen liian alhainen. Se on muun muassa Espanja ja Portugalia jäljessä ja sitä olisi kyettävä nopeasti nostamaan. Myös koronapassin nykyistä kattavampi hyödyntäminen auttaisi hillitsemään pandemiaa. Tartuntojen ehkäiseminen suojelee terveyden lisäksi talouden elpymistä. Koronakriisin alkuvaiheessa raha- ja muun talouspolitiikan nopea ja laaja-alainen reaktio onnistui estämään massatyöttömyyden ja konkurssiaallon Suomessa ja muualla Euroopassa, myöskin muissa kehittyneissä talouksissa. Sekä rahapolitiikka että finanssipolitiikka
ovat tukeneet vahvasti kasvua ja työllisyyttä. Kun pandemian talousvaikutusten pahin vaihe on ohi, tilanne on toinen. Politiikkaa, myös talouspolitiikkaa tehdään aina reaaliajassa ja eteenpäin katsoen. Keskuspankki ja rahapolitiikkaa voidaan ryhtyä asteittain normalisoimaan talouden elpymisen ja inflaatiokehityksen näkymien muutosten myötä. Finanssipolitiikassa talouden tukemista julkisin varoin ei tule jatkaa loputtomiin. Kun taloudessa on saatu kovaa maata jalkojen alle, on syytä muuttaa suuntaa ja varautua väestön ikääntymiseen ja muihin tuleviin haasteisiin, tuleviin taantumiin. Suomessa tämä varautuminen on erityisen tärkeää, koska vanhusväestön osuus kasvaa meillä poikkeuksellisen nopeasti ja taloutemme on jo siirtymässä korkeasuhdanteeseen. Hyvässä suhdanteessa elvyttävä finanssipolitiikka ei tue tehokkaasti kasvua eikä työllisyyttä. Sen sijaan se voi velan kasvun lisäksi johtaa julkisten hankintojen hintojen kallistumiseen sekä yleiseen hinta- ja kustannustason nousuun. Kaiken kaikkiaan talouspolitiikassa on nyt tarve ottaa huomioon talouden tilaa ja sitä eri suuntiin vetävät tekijät. Pandemia ei ole vielä ohi ja edessä oleva tie voi olla hyvinkin kuoppainen. Taloudessa tuntuvat voimakkaasti koronakriisin erilaiset seuraukset, joihin kuuluu inflaation nopeutuminen. Kun koronakriisi alkoi, inflaatio hidastui myös euroalueella tuntuvasti. Jonkin aikaa kuluttajahinnat keskimäärin jopa alenivat. Tämän vuoden toisella puoliskolla inflaatio on kiihtynyt ja osoittautunut nopeammaksi kuin aiemmin ennustettiin. Viime vuosia nopeampi inflaatio euroalueella näyttää myös jäävän aiemmin ennustettua pitkäaikaisemmaksi, vaikka monet inflaatiota nopeuttaneet tekijät ovatkin luonteeltaan väliaikaisia. Kun kulutus- ja investointikysyntä on koronakriisin akuutin vaiheen jälkeen kasvanut eri maissa, inflaatiota ovat kiihdyttäneet pandemian aiheuttamat tuotantokapeikot. Monien raaka-aineiden hinnat ovat nousseet ja komponenttien saatavuus on heikentynyt, mikä on näkynyt toimitusvaikeuksena ja hintojen nousuna monilla talouden toimialoilla. Viime kuukausia on leimannut energian hintojen nousu, joka on tuntunut Suomessakin. Öljyn ja sähkön lisäksi myös maakaasun ja kivihiilen hinnat ovat nousseet voimakkaasti. Taustalla tässä hinnannousussa on energian voimakas maailmanlaajuinen kysyntä, tarjonnan hidas reagointi sekä myös poikkeukselliset sääolosuhteet. Tässä kuvassa pyrin kuvaamaan euroalueen inflaatiokehitystä sekä toteutunutta että ennustettua. Ja tässä on eroteltu virallinen kuluttajahintainflaatio harmaalla käyrällä ja niin sanottu pohjainflaatio, joka on puhdistettu energian ja ruoan hinnasta tuolla mustalla käyrällä, mustalla tussilla piirrettynä. Ja tässä näkyy tuo energiahintojen vaikutus keltaisella, näkyy miten volatiilia vaihtelevaa se on, ja sama koskee jossain määrin myöskin elintarvikkeita. Nämä äsken mainitsemani inflaatiota vauhdittaneet tekijät, kuten korkea energian hinta ja tuotannon pullonkaulat, eivät silti sellaisenaan johda inflaation pitkäaikaiseen kiihtymiseen, elleivät ne aiheuta isoja kerrannaisvaikutuksia, ennen muuta hintojen ja palkkojen kustannuskierrettä. Tältä kannalta katsoen on olennaista, että palkkainflaatio euroalueella on toistaiseksi ollut sangen maltillista. Nykyisissä poikkeusoloissa inflaatioennusteisiin liittyy kuitenkin hyvin suurta epävarmuutta.
Fasten inflationen ligger kvar på en hög nivå under en längre tid än väntat, bedöms flera av de bidragande faktorerna försvinna nästa år. Inflationsutvecklingen är förenad med stor osäkerhet, och jag förstår väl att var och en av oss känner av den ökade inflationen i sin vardag. De faktorer som i år har bidragit till uppgången av inflationen leder inte som sådana till en långvarigare inflationsökning, om de inte för med sig följdeffekter och en uppåtgående pris- och lönespiral. Me arvioimme Euroopan keskuspankin neuvostossa jatkuvasti inflaatiokehitystä ja siihen vaikuttavia tekijöitä. EKP:n tavoitteena on symmetrisesti 2% inflaatio keskipitkällä aikavälillä. Euroalueen inflaatio oli aina viime kesän asti useiden vuosien ajan tavoitetta hitaampaa, itse asiassa vuosikymmenen ajan tavoitetta hitaampaa. Viime aikoina käänne on aiheuttanut huolta liian nopeasta inflaatiosta. Jos inflaatio uhkaa kiihtyä liikaa, EKP:n rahapolitiikka toimii sen estämiseksi supistamalla osto-ohjelmia ja rahoitusoperaatioita sekä nostamalla ohjauskorkoja. Näin toimii itsenäinen keskuspankki, jonka ensisijainen tavoite on hintavakaus. Euroopan keskuspankin neuvosto päätti eilen kaksipäiväisen kokouksen päätteeksi, että talouden vahva elpyminen ja inflaation palautuminen lähemmäksi tavoitettaan mahdollistavat nyt rahapoliittisten ostojen asteittaisen pienentämisen. Pandemiaan liittyviä ostoja on mahdollista alkaa vähentää, ja pandemiaan liittyvän osto-ohjelman, PEP-ohjelman netto-ostot voidaan päättää ensi vuoden maaliskuussa, koska talous ja inflaatio ovat nyt palautumassa koronakuopasta. Kokonaisuutena rahapolitiikka pysyy edelleen elvyttävänä, jotta inflaatio vakaantuu 2% tavoitteen mukaiseksi keskipitkällä aikavälillä. Haluan tästä sanoa muutaman sanan hieman tarkemmin, ja tein varta vasten toivottavasti asiakas ja kuluttaja ystävällisesti kalvon tästä, koska havaitsin, että se saattaisi olla hyödyllistä. Ja se on tässä, en käy tätä sanaa sanasta läpi, mutta te voitte siihen tutustua. Otan sitä pari nostoa, kerron jo tuon ensimmäisen kohdan. Ja toisessa kohdassa todetaan se, että PEP-ohjelmassa näitä uudelleensijoituksia jatketaan vähintään vuoden 2024 loppuun, ja sitä toteutetaan joustavasti siten, että tarvittaessa näitä uudelleensijoituksia voidaan suunnata maihin, missä rahapolitiikan häiriötön välittyminen on vaarantumassa. Tämän lisäksi kohdassa 3 todetaan se, että epävarmuuden vallitessa EKP-neuvosto on valmis käyttämään rahapolitiikan kaikkia välineitä joustavasti. Tämä on yksi oppi tästä koronakriisistä. Joustavuus säilyy rahapolitiikan pysyvänä elementtinä, ja sitä käytetään, jos rahapolitiikan välittyminen häiriintyy ja alkaa uhata hintavakautta. Ja 4. kohtana, jotta saadaan selkeä kuva tästä siirtymävaiheesta, joksi ensi vuoden pitkälti määrittelen. Tässä yleisessä osto-ohjelmassa, eli APP-ohjelmassa, kuukausittaisia ostoja nostetaan 20-40 miljardiin ensi vuoden toisena neljänneksenä, siis huhtikuusta kesäkuuhun, ja 30 miljardiin kolmantena neljänneksenä, eli heinäkuusta syyskuuhun. Ja lokakuusta 2022 ensi vuonna ostoja jatketaan samalla 20 miljardilla kuukaudessa kuin tällä hetkellä tämän ohjelman puitteissa, niin kauan kuin se on välttämätöntä. Eli samalla kun PEP-ohjelman
ostot päättyvät. Niitä ensinnäkin hieman hidastetaan tässä alkuvuodesta, ensi vuoden alkupuolella verrattuna tämän vuoden loppuun. Sitten ne lopetetaan, netto-ostot lopetetaan maaliskuun lopussa. Niin siinä vaiheessa tämän APP-ohjelman ostoja jonkin verran nostetaan ja ne ajetaan sitten sille aikaisemmalle tasolle syyskuun loppuun mennessä näiden päätösten nojalla. Eli pyritään tavallaan pehmeään sopeutumiseen ilman mitään jyrkkiä kuiluefektejä tässä siirtymävaiheessa. Ja ehkä syytä vielä todeta se, että mikä usein tuntuu keskustelussa unohtuvan, kansainvälisessä ja suomalaisessakin keskustelussa tuntuu usein unohtuvan, on se, että mikä taas eilenkin päätettiin tässä ennakoivassa viestinnässä, eli EKP-neuvosto toteaa selkeästi, että se aikoo lopettaa netto-ostot lyhyen aikaa ennen kuin alkaa nostaa rahapolitiikkakorkoja. Tuo englanninkielinen sana on shortly, jonka tässä yhteydessä olen kääntänyt lyhyen aikaa ennen, joka nyt suurin piirtein parhaiten kuvaa sitä ajattelua. Eli tässä vähän tarkemmin noista eilisistä päätöksistä, joilla tosiaan käynnistettiin rahapolitiikan asteittainen, pikkuhiljaa toteutuva normalisointi. Ja tästä voidaan sitten siirtyä päätteeksi Suomeen. Suomessakin inflaatio on nopeutunut, mutta niin kuin Meri totesi äsken, vähemmän kuin euroalueella keskimäärin. Myös ensi vuonna Suomen inflaation ennustetaan pysyvän euroaluetta hitaampana, keskimäärin 2% vauhdissa. Inflaatio viimeaikaisessa kiihtymisessä suurin ero on koskenut energiaa. Vaikka meillä Suomessakin energiahinnat ovat nousseet, nousu on ollut vähäisempää kuin euroalueella keskimäärin, missä muuten yksi tekijä on se, että Suomessa tässä kuluttajan ostoskorissa, joka on osa inflaatiolaskentaa, kuluttajahintaindeksiä, maakaasun paino on 0, kun se on selvästi merkittävämpi keskisessä Euroopassa. Ja tämä yhtenä osana selittää sitä, minkä takia meillä inflaatio ei ole nopeutunut niin paljon kuin muualla euroalueella. Mutta vaikka inflaation nopeutuminen on Suomessa ollut melko vähäistä, moneen muuhun maahan verrattuna on selvää, että yksittäisen suomalaisen arkikokemus voi olla toisenlainen. Ja ymmärrän hyvin sen. Esimerkiksi bensapumpulla on voinut havaita litrahinnan tuntuvan nousun, kun bensahinta huitelee 2 eurossa litralta. Ja yksittäisten ihmisten kokemuksella, arkikokemuksella on toki merkityksensä inflaatio-odotusten muodostumisessa. Nämä odotukset vaikuttavat siihen, miten taloudessa hinnoitellaan työ, tavarat ja palvelut ja miten ne sitä kautta vaikuttavat inflaatiokehitykseen. Koronakriisi on kasvattanut Suomen julkista velkaa tuntuvasti ja talouden ennustetaan pysyvän alijäämäisenä. Kun suotuisessakin tilanteessa Suomen julkinen talous on alijäämäinen, tarvitaan korjaavia toimenpiteitä. Tutkimustieto ja kansainväliset kokemukset puhuvat sen puolesta, että finanssipolitiikan säännöt tukevat julkisen talouden kestävyyttä. Suomessa onkin syytä pyrkiä palaamaan mahdollisimman pian sellaiseen valtiontalouden menokehykseen, joka johtaa lähemmäksi julkisen talouden tasapainoa. Lisäksi on tarpeen pohtia julkisen talouden kansallisen ohjausjärjestelmän vahvistamista. Esimerkkiä voidaan hakea vaikkapa Ruotsista, jossa valtiontalous on hyvässä kunnossa ja jossa järjestelmä sisältää julkisen talouden tasapainoon ja velkaan liittyvät selkeät numeriset tavoitteet ja niiden saavuttamista tukevat hallituksen selontekovelvoitteet. Siis jos niistä poiketaan, niin hallituksella on selontekovelvoite eduskunnalle. Kun ikääntyvään väestöön liittyvät menot jatkavat kasvamistaan, Suomen julkisen talouden saamiseksi kestävälle pohjalle olisi hyödyllistä käydä seikkaperäisesti läpi se, mistä julkisista menoista voidaan säästää. Päätöksentekijöitä,
ennen kaikkea eduskuntaa ja hallitusta, voisi tässä tukea kattava, säännöllisesti laadittava ja kutakin menoerää kriittisesti tarkasteleva menokartoitus. Tällainen menokartoitus olisi syytä laatia keskitetysti valtiovarainministeriön tai riippumattoman asiantuntijatahon johdolla. Menokartoituksella on suurin merkitys silloin, kun se kytketään selkeästi päätöksentekoprosessiin ja sillä on päätöksentekijöiden selkeä tuki ja tilaus. Vaikka julkisen talouden sopeuttamistoimet ovat tarpeen, sen kestävyyden vahvistamiseksi tarvitaan myös sellaisten uudistusten jatkamista, jotka parantavat työllisyyden ja talouskasvun edellytyksiä ja tukevat samalla suoraan suomalaisten hyvinvointia. Ja suuri merkitys on väestön ja sen osaamisen kehityksellä tulevina vuosikymmeninä. Meri Obstbaum esitteli äsken Suomen Pankin uuden pitkän aikavälin kasvuarvion, jonka mukaan talouden kasvu meillä jää selvästi aiempia vuosikymmeniä hitaammaksi. Kasvumahdollisuuksia voidaan tukea panostamalla koulutukseen ja parantamalla työperäisen maahanmuuton, osaajien maahanmuuton edellytyksiä. Myös työllistymisen kannustimien vahvistamisella on suuri merkitys, samoin kuin innovaatiopolitiikan laajemmalla uudistamisella. Hyvät kuulijat, päätteeksi voidaan todeta, että elpyminen jatkuu euroalueella ja Suomessa, mutta edelleen pandemian varjossa. Inflaation viimeaikaisen nopeutumisen taustalla ovat pitkälti väliaikaiset tekijät, vaikka monet niistä ovat pitkäaikaisemmaksi osoittautuneita kuin mitä alkuun monet arvioivat. Ja ensi vuoden mittaan inflaation ennustetaan hidastuvan. Talouden elpyminen ja inflaation palautuminen kohti tavoitetta mahdollistaa sen, että EKP:n rahapoliittisia ostoja voidaan nyt asteittain alkaa vähentämään. Tilanteen muuttuessa suuntaan tai toiseen EKP on valmis käyttämään koko työkalupakkiaan, koko arsenaaliaan nopeasti ja joustavasti. Talouspolitiikassa on nyt elettävä kahta aikaa: korona kuriin, talous vahvemmaksi. Pandemian väistyessä me tarvitsemme entistä suuremmalla syyllä sellaisia uudistuksia, jotka vahvistavat talouden kestävää kasvua, työllisyyttä ja julkista taloutta. Lähivuodet ovat kaikille euromaille, myös Suomelle, mahdollisuuksien ikkuna investoida digitaaliseen ja vihreään siirtymään ja muutenkin uudistaa talouksiaan. Se kannattaa käyttää hyväksi. Ja lopuksi haluan vielä muistuttaa siitä, mistä aloitin, eli talousnäkymissäkin pandemialla on edelleen hyvin keskeinen merkittävä rooli, ja nyt on kovin suuri tarve saada koronatartunnat kuriin, paitsi terveyden, myös talouden ja työllisyyden tähden. Kiitoksia ja vastaan mielelläni kysymyksiin, jos sellaisia ilmenee, tai kun sellaisia todennäköisesti ilmenee. Jenni, ole hyvä. Kiitos oikein paljon, pääjohtaja Olli Rehn, ja kiitoksia jo tässä vaiheessa kysymyksistä. Muistutan, että kysymyksiä on tosiaan mahdollista jättää siellä lähetyksen kommentointiosiossa ja laita tähän mukaan nimenne ja median, jota edustatte. Me otetaan tässä alussa kaksi kysymystä per media. Aloitetaan Svenska Yle, täällä on Markus Ekholm. Fed signalerar en höjning av styrräntan till sommaren. När följer ECB efter? Jo, tack för frågan. Ekonomiska läget i Förenta staterna och Europeiska unionen, Finland, är annorlunda. Ekonomin växer mycket snabbt och kraftigt i Förenta staterna. Och sysselsättningen är mycket låg och det finns mycket starka inflationsutveckling i Förenta staterna, så att inflationen har varit ungefär 6% i Förenta staterna under sista perioden. På samma tid
det finns en olik utveckling när det gäller lönen i euroområdet och Förenta staterna. Genomsnittlig i Förenta staterna lönerna höjs nu ungefär av 5% i några sektorer med 10%, medan löneutvecklingen i euroområdet är mycket mer moderat. Kanske genomsnittlig mellan 1,5-2% för tillfället. Det är orsaken varför det finns skillnad mellan penningpolitik av Federal Reserve och Europeiska centralbanken. Och så som jag sa, vi har nu börjat en stegvis normalisering av ECBs penningpolitik. Men så som jag sa, det finns mycket osäkerhet för tillfället gällande ekonomins utveckling, och därför vi ska arbeta stegvis, gradvis, så att vi ska inte se en bakslag i ekonomiska utveckling. Nästa fråga, tack. Sitten oli Leo Laikola, Bloomberg News. A few questions in English. What do you think of the ECB's new inflation outlook, which shows longer-term inflation close to 2%? And the second question, were you happy with the package of measures announced yesterday by the ECB Governing Council? Thank you for this question, and as regards your first question, there is considerable uncertainty about the path which inflation will take, and I'm well aware that rising inflation feeds through to our everyday lives in Europe, also in Finland. However, the factors that have been driving inflation this year will not themselves lead to a longer-term upsurge in inflation unless they are accompanied with second-round effects and a wage-price spiral. Concerning the medium term to which you referred, our goal is that over the medium term, inflation could stabilize at 2%, and we will continue to work and do make policy in line with our symmetric 2% target. You know well that in the euro area, as Mary Obstbaum showed you, next year inflation forecast is above 3%, 3.2%, but for the later years, 2023 and 2024, it is around 2%, or in fact slightly below 2%, 1.8%. So our aim is that inflation would stabilize at 2% over the medium term. Concerning if I'm happy, I mean I may be a citizen of the happiest people in the world. I would rather use the word satisfaction in this context, as elsewhere when we are talking about happiness. I think happiness in Finland is more a matter of certain more deep satisfaction as regards living conditions, and it is not boasting. It is more, say, reasonably moderate, modest way of understanding
the realities of life. So I'm rather satisfied with the package yesterday under these circumstances. It's always a compromise, but in my view, this strikes the right balance between starting a gradual step-by-step normalization of monetary policy on one hand and taking into account the prevailing pervasive uncertainty, which means that we have to keep optionality and flexibility in our hands and cards so that we will be able to react quickly and effectively as appropriate if things move to one or another direction. Sitten täällä on Jari Mäkäräinen Alfa TV:ltä. Otetaan kaksi kysymystä. Pitkällä tähtäimellä Suomen Pankki ei ennusta merkittävää talouskasvua. Valtion menoilla taas on pysyvä kasvupaine eri syistä. Onko muuta keinoa tulla toimeen kuin ottaa aina vaan lisää velkaa? Ja sitten olisiko ostovoiman turvaamiseksi alennettava tuloveroa, kun näyttää siltä, että hintainflaatio on totta, mutta palkkainflaatio ei? Kiitoksia. Verotusta koskevat päätökset kuuluvat tietysti hallitukselle ja eduskunnalle. Ja tässä tilanteessa suurempi huoli varmastikin on se, että millä tavalla me kykenemme keskipitkällä aikavälillä kantamaan huolta julkisen talouden kestävyydestä. Keskustelu verotuksen rakenteiden uudistamisesta on tärkeää, mutta en käy siihen tässä yhteydessä. Se vaatii oman keskustelunsa ja vaatii varmasti hyvin perusteellisen keskustelun, mutta tosiaan tänä päivänä, kun tarkastellaan Suomen julkistaloutta, niin meillä on tosiaankin huoli keskipitkän ja pidemmän aikavälin julkisen talouden kestävyydestä ja siitä rakenteellisesta kestävyysvajeesta, joka Suomen julkistaloutta vaivaa, johon Meri Obstbaum viittasi, eli meidän arvio on se, että julkisen talouden kestävyysvaje on noin 3,5% luokkaa bruttokansantuotteesta tällä hetkellä. Ja tätä kautta tulee oikeastaan vastaus myös tuohon ensimmäiseen kysymykseen, eli voidaanko jatkuvasti ottaa lisää velkaa. En usko siihen, enkä näe, että se on missään mielessä realiteetti. Toisin sanoen, tällä hetkellä meillä on poikkeuksellisen keveät rahoitusolot, korot ovat poikkeuksellisen alhaalla, mikä on mahdollistanut osaltaan myöskin finanssipolitiikan voimakkaan elvytyksen viimeisen kahden koronavuoden aikana, mihin on varmasti ollut hyvät perusteet, mutta politiikkaa ja talouspolitiikkaakin tehdään aina ajassa ja paikassa. Kun meillä alkaa olla kovaa maata jalkojen alla, niin on vaihdettava suuntaa niin, että ryhdymme kantamaan päätöksenteossa enemmän huolta julkisen talouden ja julkisen velan kestävyydestä. Totta kai se edellyttää myös sen rinnalla vahvoja toimia kasvun ja investointien vahvistamiseksi, ja sen takia olemme myös viitanneet siihen tarpeeseen, mikä meillä on sellaisten rakenteellisten uudistusten toteuttamiseen, jotka vahvistavat talouden kestävän kasvun ja työpaikkojen luomisen edellytyksiä sekä digitaalista ja vihreää siirtymää. Sitten oli Essi Lehto Reutersilta. Otetaan kaikki loput heidän kysymykset tähän. Do you agree with those policymakers who say risks to inflation are skewed to the upside? And why was there a need to extend the reinvestment commitment under the pandemic emergency purchases for such a long time? Sorry, can you repeat the second? Why was there a need to extend the reinvestment commitment under the PEP for such a long time? And the last one,
If your baseline projections materialize, do you think net purchases under the APP could end in 2022? Thank you for your pertinent questions as regards risks to inflation or the balance of risks on inflation. I would rather not take a binary view or black and white view, upside, downside. I think it's more complicated, especially this time around. It's usually more complicated, but it is certainly more complicated this time around. And we have, like Meri Obstbaum explained some minutes ago, some time ago, we have two kinds of risks or possible changes, possible developments compared to the baseline scenario. And you can roughly divide this into demand and supply side effects. So that the pandemic, COVID-19 pandemic, is probably reducing consumer demand, affecting demand, and that may perhaps have a slowing effect on inflation. Meanwhile, the supply side factors like the rising energy prices and the production bottlenecks are increasing inflation. They tend to increase inflation. So you can make different assumptions on these developments. Our assumption as regards developments next year is that as you look at two factors, energy and bottlenecks, or energy prices and production bottlenecks, energy prices will stay high during the winter still because of slow reaction of supply or production to the increasing global demand. But it is likely that they will stabilize or maybe somewhat decrease in the course of next year. As regards production bottlenecks, there is certainly going to be difference sector by sector, but baseline scenario assumes, in my view, reasonably that these effects will be reduced in the course of next year. And as you have two kinds of inflation, you have a demand-driven inflation, which is more healthy, in fact, and you have a supply-side inflation, which is less healthy and more complicated. Our assumption is that in the baseline is that this second type of supply-side factors will gradually, if not fade away, but be reduced in the course of next year. Concerning your other questions on the purchase programs, why did we extend the reinvestment period until the end of 2024? Simply because it's better to be safe than sorry. It's a safety measure, and we show that we are playing libero, like in the old-time football teams, in monetary policy, in the overall policy mix, so that we will ensure favorable financing conditions over the troubled waters of the corona crisis. As regards the interrelation of baseline and APP reinvestments, you can read our statement in this regard. I just want to say on my behalf that we took now those decisions that we can reasonably, meaningfully take at this point of time. But because of the pervasive uncertainty on the overall economic development in the world economy and in Europe, it is
much, much wiser that we will return to these issues in due course, because we don't have to hurry. We have time to take decisions once we see how the economy will develop and which kind of scenario will finally materialize in the course of next year. Sitten otetaan viimeinen kysymys Bloombergilta, johon päätetään sitten tämä kysymys- ja vastausosio. Was anything discussed or decided with regard to purchases of supranational debt? Thank you. Thank you for the question. I don't have a habit I don't customarily refer to our internal discussions, and I follow that line now as well. I will not refer to our internal discussions. I can just say my own view that I believe the next generation EU and other EU-level so-called supranational bonds are an important new element in the financial market in Europe, and they have the capacity of becoming safe assets, and there is also a significant supply of green bonds thanks to the next generation EU and the recovery and reform facility RRF. At the same time, there is plenty of private demand for both safe assets and green bonds. That's why, in my view, we have to be careful and cautious about not to crowd out this private demand, which as such is helpful to facilitate a capital markets union and perhaps provide one day a safe asset in the financial markets in Europe. So therefore, I'm not yet convinced that we would need a separate facility for supranationals. But this is one of those elements that we may discuss in the course of next year, when we can, with time and renewed energy, discuss various details or various important elements of the overall monetary policy package going forward. Kiitos paljon pääjohtaja Olli Rehn ja kiitos kaikille osallistumisesta tähän lehdistötilaisuuteen. Me toivotetaan täältä Suomen Pankista oikein rauhaisaa joulun alusaikaa ja hyvää terveyttä teille kaikille. Kiitos paljon, kun seurasitte, ja tämä tilaisuus on nyt päättynyt. Kiitos paljon.